Morjesta hyvä YouTube ja tervetuloa toiseen videoon, joka on tehty yhteistyössä Cooler Masterin kanssa. Ja tämmönen prosessori jäähdytin, vesijäähy, kyllä vaan. Master Liquid Pro 240 ja tosiaan mulla ei ole ikinä itselläni ollut vesijäähyä. Mä en ole ikinä sellaista asentanut, joten saa nähdä tuleeko kämppään vesivahingot ja konevauriot. Mut joo, tän näköinen paketti, kierräytän tällainen nopeesti, niin teillä on vähän osviittaa, että minkä näköinen puketti. Joo. Ja ruvetaan availemaan. Taas vähän lintsasin sen verran, että otin noi suojamuovit pois, niin ei tarvii alkaa niitten kanssa räpeltämään. Tuliskohan tää ihan tollain? Ei, olen hölmö, anteeksi. Näin. Olen teeskentelijä. Ja tällainen sisältö. Ja ruvetaan käymään pakettia läpi sen Siljan tien. Ja ensimmäinen nyshäkkä, pahvi nyshäkkä. Täältä löytyy siis manuaalia. Ne kannattaa tosiaan lukea läpi, koska näitä meikäläinen ei ole asennettu ensimmäistäkään. Joten olisiko tää jotain tuulettimien vaimennuskumia tai jotain tällaista, todennäköisesti. Kiinnitysrautaa. Ja sitten tällä niinku tyylikkäästi niinku, niin kaikki kiinnittämiseen liittyvä mopohiljaisia löytyy tahanaa, joten tässä on kaikki mitä tarvii ja tää on paremmin kuin hyvin, koska ne ei kaikki vaan samaan pussiin sullottua tällä enää, niin ne on miellettävän pitää kaivaa ja tonkia ja etsiä. Sitten saankohan mä tän millähän systeemillä tää on? Vai oikeastaan vaan näin? Ronskisti vaan, eiks niin? Noin. Tässä on tää itse möllykkänykkä, mikä sitten menee tohon prosessorin päälle. Se on itse asiassa aika iso ja se on aika painava. Kuinka paljon tää niinku... Okei, kyllä nää joustaa hyvin. Et joo. Tosiaan Cooler Masteri. Ja mun käsittääkseni tähän syttyy joku ledivalokki vielä palamaan, joten ihanaa. Jeps. Tähän tarvii uskomattoman ison pöydän oikeesti. Tähän mahtuu kaikki kilkeä ja hilkeä, mutta eiköhän me pärjätä. Tuulettimet. Toinen. Ja sitten tässä on tämä. Onks tää nyt sitten jäähdytyssiili? Mikä tän oikee nimi? Jäähdytyskenno. Kyllä tää on aika massiivinen. Siis tää on tosi iso. Ja tää siis painaa kohtalaisen paljon. Että kyllä niinku koneeseen tulee niinku... Blup, blup. Siellä se vesi myllertää, mut joo. Tän näköinen. Tosiaan tähän sitten vaan kiinnitetään noi tuulettimet tänne pohjaan ja tää sitten vaan ruuvataan koneen kattoon kiinni ja ajattelin kyllä sitten näyttää, että kun tää on koneessa kiinni ja sitten kun tää on niin kuin toiminnassa, niin päästään sitten yhdessä kattoon ja ihmettelee, että miltä näyttää ja onko melutaso mimmonen ja niin päin pois. Ei mitään, siis tosi simppeliin olonahan tää on, että ei muuta kuin ruuvit vaan kiinni ja laittaa nämä tuulettimet tänne kiinni ja avot. Letkukin vaikuttaa siltä, että joustaa yllättävän hyvin. Joten ei pitäisi olla ongelmia niin kuin kiinnityksen kanssa. Ei mitään. Tää oli tässä näin tältä osaa ja
sitten jutut jatkuu, kun mä saan tämän tuohon koneeseen kiinni ja tälläin näin, niin katsotaan sitten, miltä se näyttää, että vankka ja rankka on meininki. Mutta ei mitään, mä rupean tässä fiksailemaan, niin katsotaan sitten lisää. No niin, YouTube taas kävi tämmönen pieni hama, että kamerasta loppuu akku, mutta ei mitään, nyt on virrat päällä. Ja nyt lyödään kone käyntiin, katsotaan pyöriikö tuulettimet ja tuleeko vesivahinko. Oottiko sitä valmiita? Mä oon ainakin, joten let's go. Hitto, mä oon kuullut. Tää yksi ropeli ei ainakaan lähtenyt, se ei ollut varmaan kunnolla kiinni. Joo, kaikki muut ainakin pyörii paitsi tämä takimainen. Pientä plutpatustaan se vielä pitää, mutta se varmaan kuuluu ihan asiaan. Joo, ei siinä hei. Näyttäisi olevan kaiken puolin ok. Mun täytyy nyt vaan laittaa tämä herra tästä nyt pyörimään. Eiks niin? Kyllä vaan. Siellä on ja pysyy. On toi vähän paremman näköinen kuin se mun edeltävä rossujäyhy. Ja tosiaan vielä kun nesteellä, niin kyllä varmasti pysyy viileänä. Joten ei muuta kuin kiitos katsojat, että katsoitte videon. Kiitoksia teille. Kiitoksia Cooler Master. Ja tosiaan jatketaan sitten taas näillä videoilla sitten seuraavalla kerralla. Se on moro!